Nyt sukelletaan hieman meidän aistijärjestelmien maailmaan. Ja se, mitä noin valmentajana olisi, ja varmasti katsottekin hyvin mielenkiinnolla, on se, että miten se asiakas käyttää ja ymmärtää omaa kehoansa. Koska se, jos mikä, on äärettömän tärkeä työkalu meille valmentajille, katsoa, että se asiakas oppisi ymmärtämään, miten sen keho toimii ja osata käyttää sitä ohjekirjan mukaisesti. Mutta se ohjekirja itse asiassa löytyy aika pitkälti meidän korvien välistä. Eli siitä, minkälainen liikekartta tai ymmärryskartta siitä, missä tilassa tai minkälaisessa liikemallissa me liikutaan. Tästä syystä usein puhutaan sitä toistojen puhtaudesta tai suorituksen viimeisen sarjan puhtaaksi liikeradaksi jättämisestä, mutta nytpä me haastan teitä vähän muuhun maailmaan myöskin. Eli siihen, mitkä me aistielimet on ja mitä ne meille välittää. Eli jos sitä karttaa lähdetään muodostamaan, niin aivot muodostetaan sitä periaatteessa muutamista eri lähteistä, joista löytyy. Yksi on silmä, eli siitä, miten me havaitaan meidän ympäristöä. Toinen meillä on korva, johon liittyy kuuloaisti, tilatuntemukset sekä sitten semmoinen kuin gyroskooppi, eli sisäkorva. Sisäkorvan tarkoitus on taas määrittää sitä, missä kulmissa me ollaan ja missä tilassa me liikutaan meidän kehon suhteessa maapalloon esimerkiksi. Ja kolmas niistä on proprioseptiikka, eli tuntoaisti. Se, miltä tuntuu ihossa, ihokosketus, sen takia me kosketetaan asiakasta ja ohjataan sitä eri liikkeistä, että se saa viestiä vähän sen ääreistuntemusten mukaisesti. Mutta nyt sitten semmoinen pieni harjoitus siitä, että miten tavallaan ymmärretään, miten aivot ymmärtää kevyttä koskettamisesta. Ja lähdetään siitä liikkeelle niin, että saat semmoisen kämmenharjoituksen viedä asiakkaalle. Kokeilepa joskus sitä, että käytännössä meidän sormien ja käsien pitäisi olla meille äärettömän tuntoherkät ja tarkat alueet meidän koordinatiivisten ominaisuuksien takia. Niin teepä niin, että sulle silmät joskus, itseltä ehkä voidaan kokeilla tämä ensin itselleen, mutta asiakkaalle silmät kiinni, ota dominoiva raaja alkuun käyttöön ja napauta esimerkiksi 2 sormea ja asiakkaan tehtävänä on kertoa, kuinka monta sormea jäi väliin. Jos on vierekkäiset sormet, tietysti 0, mutta jos on vaikka pikkurilli ja etusormi, niin 2 sormea. Eli kun pitää silmät kiinni, napautus, viestin pitäisi tulla aika nopeasti siitä, että okei, 1 sormi, 2 sormea. Jos siellä on viivettä tai jos se arpoo niitä sormien määrää, se kertoo siitä, että täällä on jotain häikkää sen sormien ja korvien välille. Se voi olla arpikudosta, se voi olla revähtymää, se voi olla jotain nivelongelmaa. Ja nämä on hetkiä, joissa herää ehkä ainakin toivon mukaan mielenkiintoa, että okei, miten me voidaan tätä parantaa. Yksi keino on viedä sen siihen arpikudoskäsittelyyn tai tehdä sinne terapiaharjoitteita, mutta yksi toinen yksinkertainen, mitä voit jo lähteä kokeilemaan ilman näitä kikkavitosia, on se, että kun napauttanut sormia, asiakas antaa väärän luvun, niin sanot, että silmät auki ja teet sen uudelleen, jolloin se saa sen visuaalisen ymmärryksen, että okei, tämä tarkoittaa 2 mun aivoille tai 1 mun aivoille. Ja tavoitteena saada 5/5. Eli tässä on semmoinen kiva kotikisa sitten sinne sekä salinurkkaan että tapaamisille parantamaan aivojen ymmärrystä siitä, miten nämä meidän kädet toimii ja missä ne sormet milloinkin on. Mutta tsemppiä sormien hahmottamiseen.